on advice. Siinä on kasvaminen. Joo, meillä on 50% aika. Mutta se on niin, ettei sitä vielä varmaan raski pelkkäin. Thank you.
kirkkaukut ja... Narusta on tehnyt sitä lenkkiä, niin se jos on pimeämpi, niin se on läpsytelty niinku tiiviisti. Pom pom. Ei saa hammasta irti, kun ei saa joko välillä. Ei ole. Lauantaina pois jo. Pitpalot 10 vuotta sitten, kesäpitpalot, niin tuota, siellä oli semmoinen, joka huomasi, että minä meinasin tehdä töpeksinä, kun mä laitin minkä. Katsotte, eihän sitä tarvitse koko... Ja, mutta nehän ei tarvitse silloin, kun... Ei, kyllä tää on äänielokuva. Ei haittaa mitään, se on hyvä. Mutta se, ettei tätä koko kenttä tarvitse sivulla. Mutta tässä tulee se... Se meni nyt oikein, mutta idea on tämmönen. Tämähän valuu nyt kun lähetään, se menee tohon. Ja tuota,
pistetään vaan tuohon tapin ympärille ja pidetään vaikka käellä kiinni tai johonkin persiin alle tuolla. Sitten kun ollaan mäen alla. Tämä otetaan vaan täältä pois ja mennään kyytiin ja pidetään kädessä, se tulee tuolta kautta pois. Eikä tarvitse kysää. Mutta mikäs me lähdetään nyt tuohon hiekotettu tiiä? Meillä on ongelma.
Polttamalla, mutta ei ole niinku urakkamiehen. Lupahan tuu pois sammuu. Niin ei olla, hän pitää ei, saada. Ei, pikkuista pintaa. Saman näköinen
Black shit.